No niin, tervetuloa lehdissä tilaisuuteen, eli Superfesis-peli Kiteenpallo Sotka Myymu on päättynyt. Sotkama voitti ottelun puhtaasti, jaksot 3-4-0-2. Kolmos tilanteet, Kiteellä 7, Sotkamolla 18. Aloitellaan pelaajapuolta. Vierasjoukkueen ykköspalkittu Rope Koronen, mitkä miettivät ottelusta, ainakin vielä hyviä keskiosumia. Joo, kyllä tänne oli malikata kupperit, että sillä taisi olla joku, jolla ei tullut juoksuakka, että sen arvoisia, mutta hyviä lyöntiä tärkeisiin paikkoihin ja tuo ensimmäisen jakson loppu nimenomaan, että saattiin siitä se voitto. Ja kyllä mä meidän ulkopeli on tänään tyytyväinen, että ja niin varmaan sanoin sitä enemmän, mutta se jää niin kuin päällimmäisenä positiivisena juttuna, että sitten mulla niin kuin mieleen tästä jäännystä. Täällä on hankala monesti pelata ja hirmu nahua pelata. Eihän tänäänkään hirveästi juoksuja tehty, mutta 3 pistettä, hieno homma. Kyllä. Kotijoukkue ykkönen Jiri Pippola, 2 lyötyä juoksua. Mitä Jiri miettii tästä ottelusta? Sisäpeli vähän nihkeetä. Lyhyestä virsi kaunis oltiin, on ihan paskoja. En tiedä. Ei siinä hirveästi tarvitse selitellä, että jos 7-3 tilannetta kotona tehdään. Näin, eipä muuta. Siinä lyhyt yhteenveto. Onko pelaajille kysymyksiä? Jos ei, niin minun puolesta pelaajat saa lähteä peryyttelemään. Kiitoksia. Kiitos. Pelijohdon puolelle Sotka Myymyn pelijohtaja Jani Komulainen, varmaan tyytyväinen tämän päivän tulokseen. Juu, ehdottomasti. Ja niin ennakoin, että on tiukka ja tasaväkinen peli, niin ehkä me nyt pikkusen enemmän jopa hallittiin, mitä ennakkoon ajateltiin, että näin voitaisiin käydä. Pelattiin semmoinen tosi rauhallinen, hyvä pesäpalloottelu. Ja jos kotiutukset olisi pikkusen paremmin napsunut, niin olisi ehkä erotkin saattanut olla vähän isompia, mutta tosi tyytyväinen niin ulkopeli kuin sisäpeli. Ja ulkopelissä päivitettiin edellisen pelin jälkeen muutama asia, ja ne kyllä todella hienosti nyt näkyy tuolla ja toteutui, ja sitä kautta vastustaja 7-3 tilanteeseen, niin se on kyllä niin tosi, tosi mahtava tulos. Kyllä. Kotijoukkueen pelinjohtaja Juho Kaikko. Et varmaan niin tyytyväinen tämän päivän tulokseen. No ei voi tietenkään olla, että 0-1 oli niinku, oli kyllä niinku hirveän vaikeeta, että eihän meillä niinku koko pelin aikana varmaan yhtään keskiosumaa niinku ollut palloa. Että tietysti tuo ulkopeli nyt mahdollisesti toisellakin jaksolla sen, että jos yhtä olisi ruvennut käymään mailaa, niin olisi pystynyt voittamaan tuon jakson, mutta että ei ollut vastuunkantajia tänään tuossa joukkueessa oikeastaan niin kuin Jirin lisäksi, että paljon pitää nostaa päätä tuon sisäpelin osalta, että tuollaisella sisäpelillä ei hirveän montaa peliä saatikka jaksoa niin kuin tulla voittamaan. Että, en tiedä, ruvettiinko sinne ihmettelemään, että pitkästä aikaa oli Latujuusilla vähän hiljaisempi päivä, että pysähdyttiinko niin kuin siihen, että ei ollut muita niin kuin nostamaan sitten omaa tasoa, että on kyllä tosi pettynyt tämän päivän tuloksessa. Kyllä. Kellään mitään kysyttävää? Tässä ei, niin minun puolesta tilaisuus on päättynyt. Kiitoksia. Kiitos.